Moi, tässä Milla ja tervetuloa seuraamaan mun valmistujaisia Kiinassa. Eka päivä meni todellakin kuvien ottamisessa ja Sofia oli meidän apuna, varsinkin hattujen laitossa. Ja se, minkä takia tämä on ensimmäinen päivä, on se, että oli koko koulun ryhmäkuva iltapäivällä. Me ollaan Kiinassa. Totta kai mun pitää ottaa noista graduation-kuvia koko päivä. Ei Sofia ollut ainoa, joka väsy, että kyllähän me kaikki oltiin väsyneitä ja aika pahastikin, mutta kiva oli. Ja tästä ei naamasta kyllä näe, mutta meikäläisen jalat olivat tuusen nuuskana päivän päätteeksi. Ja sitten oli itse valmistujaispäivän vuoro, ja rehellisesti sanottuna tämä oli kyllä ihan turha päivä, ja kohta tiedätte miksi. Päivä siis alkoi aloitusseremonialla, joka alkoi 7.20 aamulla, ja tuolla jouduttiin kököttämään 2 tuntia pahtavan auringon alla, että oltiin ihan poikki sen päätteeksi. Ja lounasta